Jumalan rauhaa kaikille ja shalom. Kuka tietää tai kuinka moni tietää, mitä shalom oikeastaan tarkoittaa? Hyvä, täällähän on raamattu koululaisia. Vähän selvennän kuitenkin shalom-sanaa, mitä olen oppinut siitä ja mitä mulle on kerrottu siitä. Shalom oli sellainen tervehdys oikeastaan, jota käytti juutalaiset paljon. Ja shalom, kun sanottiin jollekin ihmiselle shalom, niin se oikeastaan oli sama, kun kutsuttiin ihminen sisälle omaan kotiin. Shalom tarkoitti rauhaa ja ennen kaikkea se tarkoitti sitä, että Jumalan rauhaa. Et jos joku toivottaa teille shalom, niin yleensä tällainen henkilö on sitten uskovainen ja haluaa toivottaa Jumalan rauhaa ennen kaikkea. Olin Israelissa ja näin tämän ihan käytännössä, kun uskovat ihmiset pyysivät koteihin. He sanoivat shalom ufraha myös siihen perään, joka tarkoittaa siunausta. Eli kun toivotamme toisillemme moro, terve, mitä kuuluu, niin voimme myös siihen perään heittää myös shalom. Tämä tällainen pieni alustus. Vähän tuossa, kun mä kuuntelin Simoa, mä rupesin miettimään sitä, että niin, Jumala, kumman sä pystyt puhumaan tänne, Simo vai minut? Simo puhui sellaisia asioita, mitä mä tulen käyttämään tässä kanssa. Nämä laulut, mitä me lauletaan täällä, ne kertoo tästä asiasta. Mitä mä aion teille nyt oikeastaan puhua ja mitä mun sydämellä on. Minulla on hieno lappu täällä. Mä saan vielä kaikki järjestettyä niin hienosti. Raamatussa on paljon sellaisia kertomuksia, mitkä koskettaa mua paljon. Ja ne on niin mielenkiintoisia, että mun on täytynyt jopa ruveta tutkimaan niitä. Tämä, mitä mä tässä teille puhun, ne on yksi niitä sellaisia elämäkohtaisia kertomuksia, joita mä olen kanssa tutkinut jonkun verran. En nyt tarkoita sitä, että mä olisin käynyt historiaa läpi niin paljon. Olen kyllä käynyt historiaa sen verran, että mä tiedän, että esimerkiksi tämä on todellakin tapahtunut ja siitä on historiallisia todisteita, että on tapahtunut. Mä olen laittanut tähän otsikoksi tällaisen aiheen, niin kuin mä puhun eräästä henkilöstä, vanhasta testamentin henkilöstä, jonka elämä me yleensä rinnastetaan siihen, että Jeesus eli samanlaista elämää. Mutta mä olen laittanut tähän otsikoksi näin, että Joosefin elämä on yhtä kuin meidän uskovien elämä. Mä oon puhua teille nyt Joosefista. Yllätys. Ei kai muuten tämä aihe, otsikko olisi Joosefin elämä. Joosefin elämä löytyy vanhan testamentin ensimmäisestä kirjasta, eli ensimmäisen Mooseksen kirjan. Se alkaa 30. luvusta, jossa on Joosefin syntymästä. Ja voi oikeastaan lukea Joosefin syntymästä. Eli 1 Mooses 30, jakeet 23 ja 25. Niin hän, siis tästä puhutaan nyt Raakkelista, niin hän tuli raskaaksi ja synnytti pojan ja sanoi, Jumala on ottanut pois minun häpeäni. Ja hän antoi hänelle nimen Joosef, sanoen, Herra, antakoon minulle vielä toisen pojan. Tätä ennen on sellainen jae, jonka mä jätin tässä nyt lukematta. Voi sanoa vähän vahingossakin, mun piti siitä aloittaa. Mutta tässä on tällainen lause, joka jäi mua mietityttämään.
kun mä luin tätä. Mutta Jumala muisti Raakkeliakin, ja Jumala kuuli häntä ja avasi hänen kohtansa. Eli tämä tarkoittaa sitä, että kun Joosef syntyi, niin Jumala antoi hänelle sen elämän. Jumala avasi tuon Raakkelin kohdon ja sitä kautta Joosef sai syntymän. Jos me laitetaan tämä meidän uskon elämään, niin aivan samalla tavalla Jumala vetää meitä puoleensa, että me tehtäisiin ratkaisu, että me uskottaisiin siihen, että Jeesus on todellakin kuollut meidän puolesta. Että hän on sovittanut, hän on se suuri sovittaja, joka on sovittanut meidät. Johanneksen evankeliumissa sanotaan, että ei kukaan tule Jeesuksen tykö, ellei isä häntä vedä me sanomme tätä kutsumiseksi. Me sanomme tätä sellaiseksi kutsumiseksi, että ollaan niin kuin tavallaan kutsumustilassa. Jumala kutsuu meitä. Jokainen meistä, joka on uskossa, on joskus ollut tällaisessa tilassa tai tilanteessa, jossa Jumala on kutsunut. Jokainen meistä. Jotkut saattaa olla vähän useammankin kerran ollut sellaisessa tilanteessa, kuten esimerkiksi minä. Olen saanut kuitenkin jo aikoinaan ottaa Jeesuksen vastaan, mutta elämä oli todella hankalaa jossain vaiheessa. Ja läksin kulkemaan omia polkuja. Tein väärän valinnan siinä tilanteessa ja saan katua sitä aika pitkään vielä omassa elämässä. Mutta ellen olisi mennyt tähän tilanteeseen, ei Jumala olisi pystynyt mua auttamaan. Kun me luemme Joosefista eteenpäin, luemme luvusta 37. Joosef oli nyt jo vähän tällainen nuorehko mieshenkilö, 17-vuotias. Ja hänelle tapahtui jotain sellaista, mitä hän ei varmaan ajatellut, että tulee tapahtumaan. Luku 37 ja jakeista 3 eteenpäin. Ja Israel, no nyt tästä puhutaan sitten Jaakobista, jolle Jumala oli antanut uuden nimen Israel. Ja Israel rakasti Joosefia enemmän kuin kaikkia muita poikiansa, koska hän oli syntynyt hänelle hänen vanhalla iällänsä. Ja hän teetti hänelle pitkäliepeisen hialisen ihokkaan. Kun hänen veljensä näkivät, että heidän isänsä rakasti Joosefia enemmän kuin kaikkia hänen veljiänsä, vihasivat he häntä, eivätkä voineet puhutella häntä ystävällisesti. Kerran Joosef näki unen ja kertoi sen veljilleen. Sen jälkeen he vihasivat häntä vielä enemmän. Hän sanoi heille, kuulkaa, minkä unen minä olen nähnyt. Katso, me olimme sitovimamme lyhteitä vainiolla, ja katso, minun lyhteeni nousi seisomaan. Ja teidän lyhteenne asettuivat ympärille ja kumarsivat minun lyhdettäni. Niin hänen veljensä sanoivat hänelle, sinäkö tulisit meidän kuninkaaksemme, sinäkö hallitsisit meitä? Ja he vihasivat häntä vielä enemmän, hänen uniensa ja puheidensa tähden. Ja hän näki vielä toisenkin unen, jonka hän kertoi veljilleen ja sanoi, minä näin vielä unen, katso, aurinko ja kuu ja 11 tähteä kumarsivat minua. Ja kun hän kertoi sen isälleen ja veljilleen, nuhteli hänen isänsä häntä ja sanoi hänelle, mikä uni se on, jonka sinä olet nähnyt.
olisiko minun ja äitisi ja veljesi tultava kumartumaan sinun eteesi maahan? Ja hänen veljensä kadehtivat häntä, mutta hänen isänsä pani tämän mieleensä. Tässä on tällainen tilanne, jossa Joosef on tavallaan niin kuin isän mieli tietty, tällainen lellikki, jota isä rakasti enemmän kuin muita. Tässä sanotaan, että isä rakasti sen takia, koska hän, tämä Joosef oli syntynyt hänelle vanhalla iällä. Mutta mä uskon, että on jotain muutakin, minkä takia Israel eli Jaakob rakasti Joosefia. Mä luulen näin, Raamattu ei sitä kerro. Mä luulen ja uskon näin, että asia, minkä takia Israel rakasti Joosefia, oli se, että Joosef eli lähellä Jumalaa. Joosefista näkyy ulospäin se, että hän on lähellä Jumalaa. Ja nämä veljet oli erilaisia. Heille Jumala ei ollut niin tärkeä, mutta Joosefille Jumala oli tärkeä. Ja heti iski kateus veljiltä, jotka olivat vanhempia, jotka olivat toisenlaisia. He olivat kateellisia siitä, kun Joosef sai tällaisen hienon viitan, sai sormuksen, sinettisormuksen, joka laitettiin hänelle. Nämä annettiin silloin oikeastaan sellaisille ruhtinaille, joita haluttiin paljon, joita haluttiin, niin kuin, että ihmiset tavallaan niin kuin palvoivat heitä. Tällaisia annettiin niin kuin tämmöisille henkilöille. Nyt Joosef sai. Totta kai kateus iski. Ja tiedättekö, ihan samalla tavalla meidän elämässä, me tullaan uskoon. Tulee kateellisia ihmisiä meidän eteen. Tulee sellaisia ihmisiä, jotka eivät tunne Jeesusta. Tulee meidän eteen. Alkaa pilkkaamaan meitä. Sano, mitä sä olet. Olet sä mukaan Jeesuksen oma? Olet sä mukaan joku uskovainen? He ovat kateellisia meille jostain. Jostain sellaisesta asiasta, mitä heillä ei ole. Mikähän tämä asia voisi olla? Tämä asia on Jumalan rauha. Ihmiset ovat kateellisia siitä, kun meillä on rauha sydämessä. Varmasti tulee sellaisia tilanteita jokaisen uskovan eteen, että kateelliset ihmiset tulevat. Jeesus sanoi aika voimakkaasti, kun hän sanoi, että poika nousee isäänsä vastaan, perheet nousee perheitä vastaan. Tulee tällaisia ristiriitaisia tilanteita. Ja minkä takia? Kateus. Kateus tulee ihmisten sydämiin. Tänä päivänä vielä enemmän kateus näkyy ihmisistä. Ihmiset ovat kateellisia sellaisista vähäpätöisistäkin asioista, mitkä tuntuu, että tämä on ihan tällainen vähäpätöinen asia. Et miten sä voit olla niin kuin kateellinen tällaisesta asiasta? Näin tulee tapahtumaan. Joku vanha saarnaaja on sanonut näin hienosti, että kateus vie kalatkin vedestä. Näin se vain on. Näin se vain on, että kateus vie kalatkin vedestä.
pidetään huoli siitä, että meillä on Jumalan rauha sydämessä. Sitä me tarvitaan. Sitä tarvitsee kaikki ihmiset täällä. Joosefin elämä alkoi tästä eteenpäin vähän hankalammaksi vielä. Me voimme lukea jälleen luvusta 37, otetaan jae 23 ja luetaan siitä eteenpäin. Kun Joosef sitten tuli veljensä luo, riisuivat he Joosefilta hänen ihokkaansa, pitkäliepeisen kihallisen ihokkaan, joka oli hänen yllään, ja ottivat hänet ja heittivät hänet kaivoon. Mutta kaivo oli tyhjä. Siinä ei ollut vettä. Sen jälkeen he istuivat aterioimaan, ja kun he nostivat silmänsä, näkivät he ismaililaismatkueen tulevan Gileadista. Heidän kamelinsa kuljettivat kumihartsia, balsamia ja hajupihkaa, ja he olivat viemässä niitä Egyptiin. Silloin Juuda sanoi veljillensä, mitä hyötyä meillä on siitä, että surmaamme veljemme ja salaamme hänen verensä? Tulkaa, myykäämme hänet ismaililaisille, mutta älköön kätemme sattuko häneen, sillä hän on meidän veljemme, meidän omaa lihaamme, ja hänen veljensä kuulivat häntä. Kun nyt midianilaiset kauppiaat menivät siitä ohitse, vetivät veljet Joosefin ylös kaivosta, ja he myivät Joosefin 20 hopeasekelistä ismaililaisille. Onko joku teistä ollut kaivossa koskaan? Mitä ihmettä te olette siellä tehneet? Mä olen itse ollut sellaisessa sadevesikaivossa. Leikittiin kerran sellaista leikkiä, jossa mentiin piiloon ja kun olin pieni kokonen, niin kaverit sanoivat, että hei, mä tiedän hyvän piilon. Tuossa on sadeviemäri. Mene sinne, ei varmasti kukaan löydä. No ei kyllä löytänyt, joo, se on ihan totta. Mutta ei kyllä vähän aikaa tullut ketään hakemaankaan mua siinä. Pikkasen oli sellainen tilanne, että hetkinen, mitäs tässä nyt oikein tapahtui? Ennen kuin rupesin huutamaan sitten, että hei, mä olen täällä. No, tulihan sieltä sitten kaveri ja auttoi mut pois. Tää tapahtui mun lapsuudessa ja mä tulin uskoon ja rupesin lukemaan tätä Joosefin tarinaa, niin mulle tuli mieleen silloin se tilanne, että mä olin ollut siellä sadevesi kaivossa. Se oli aika tukala tilanne, mutta silti oli jotenkin sellainen rauhallinen olo, en tiedä. Ehkä mulla oli siellä enkeleitä sen verran mukana, että tuntui rauhalliselta. En uskonut Jumalaa kuitenkaan. Nämä kaivot tuolla Lähi-idässä, niin ne on vähän erilaisempia kuin täällä Suomessa. Ne on sellaisia, joku on joskus tehnyt sellaisen kuvan, minkälainen se on ollut sellainen vähän niin kuin suppilomainen toi, tämä yläosa ja sitten se leviää tänne alaosaan kohti. Sitten tulee niin kuin tällainen, miksi sitä sanotaan hienosti, pullomainen. Miettikää, kun te joutuisitte sellaiseen paikkaan. Siinä varmaan rupesi ajattelemaan sitä, että hetkinen, että mitähän tästä tapahtuu. Kun Joosef oli siellä, niin hän ei koskaan, tietenkään Raamattu ei sano tätä selkeästi, mutta hän ei koskaan menettänyt toivoa siitä, että Jumala oli hänen kanssaan koko ajan.
Nämä tällaiset kaivot meidän uskovien elämässä saattaa olla joskus tosi hankalia, tosi syviä. Me saadetaan joutua sellaiseen kaivoon ihan mitättömästäkin syystä. On useita erilaisia vaihtoehtoja, väärät valinnat. Kaikenlaisia tällaisia asioita tulee meidän elämään. Tai yksinkertaisesti sen takia, että meillä on tällainen sielun vihollinen, joka kiusaa meitä koko ajan. Mutta ei nämä ole ainoastaan sellaisia asioita, minkä takia me joudutaan tällaisiin kaivoihin. On myös se, että Jumala haluaa kasvattaa meitä, opettaa meitä tällaisissa tilanteissa. Joosef joutui tuonne kaivoon, niin Jumalalla oli jo tavallaan pelastussuunnitelma hänelle, minkälainen se tulisi olemaan. Joosef ei sitä tiennyt itse, mutta Jumala tiesi. Samalla tavalla kuin me olemme tällaisessa kaivossa, Jumalalla on jo suunnitelma siitä, kuinka me päästään pois sieltä. Me ei välttämättä tiedetä sitä, mikä se suunnitelma on. Ehkä se onkin parempi vielä, että me emme tiedä sitä, mikä on Jumalan suunnitelma. Koska hän on kuitenkin Jumala. Hän on iankaikkinen Jumala. Hän on koko tämän maailman luoja. Aivan varmasti hänellä on suunnitelmat. Hän käyttää ihmisiä. Hän käyttää kaikenlaisia materiaalia. Hän käyttää jopa eläimiä. Muistamme, kuinka Aasi puhui. Hän on kaikki valtias. Hän hallitsee koko maailmaa. Hän hallitsee koko maailman kaikkeutta. Hän hallitsee minua, hän hallitsee sinua. Hän hallitsee meidän kaikkien elämää. Joosefin pelastukseksi koitui tämä midianilainen karavaani, joka kulki ohitse. Ja jolle he antoivat sitten Joosefin, eli nämä veljet antoivat Joosefin sitten näille midianilaisille. Tässä on yksi sellainen pieni yksityiskohta, minkä vaikka mä monta kertaa lukenut tämän kohdan Raamatusta, niin oikeastaan tällä kertaa se osui enemmän silmiin. En tiedä minkä takia se osui, mutta se tuli enemmän sieltä esille. Oli tämä midianilainen karavaani. Itse asiassa tässä sanotaan, että se oli ismaelilainen. Iisak ja Jaakob oli Abrahamin poikia. Iisak oli Abrahamin poika ja Jaakob oli Iisakin poika. Abrahamilla oli myös toinen poika, jonka nimi oli Ismael. Iisak ja Ismael, ne tulee aina olemaan vähän niin kuin kamppailemassa keskenään. Tässä kun oli tällainen tilanne, jossa niin kuin lähetettiin ismaelilainen karavaani. Joosef tavallaan lähetettiin vihollisen leiriin. En tiedä, tiesivätkö veljet silloin, että nämä olivat
ismailaisia, vaan tunsivatko he ainoastaan sen, että he olivat midianilaisia. Joosef lähetettiin vihollisen leiriin. Meilläkin saattaa olla sellainen tilanne meidän elämässä. Me joudutaan jostain syystä vihollisen leiriin. Tavallaan niin, että vihollisia on meidän ympärillä koko ajan. Mikä se tilanne on, se voi olla ihan, jokainen voi sen miettiä, minkälainen tilanne se voisi olla. Se voi olla työelämä, se voi olla koulu, se voi olla ihan tavallinen tuolla kadulla, tai se voi olla ihan minkälainen tilanne tahansa. Joosef joutui vihollisen leiriin, mutta kun me luemme eteenpäin Raamatusta, niin huomaamme sen, että Jumala ei koskaan jättänyt Joosefia. Sillä sanotaan useasti, että Jumala oli Joosefin kanssa. Oikeastaan siellä sanotaan, että Herra oli Joosefin kanssa, mutta me tiedämme sen, että Herra tarkoittaa Jumalaa. Joosef vietiin Egyptiin. Hän joutui tällaisen Potifarin, tavallaan Potifarin hoviin joutui työskentelemään siellä. Jälleen kerran Jumala oli hänen kanssaan. Jumala nosti häntä koko ajan ylöspäin. Nämä kaikki tällaiset murheet, mitkä oli ollut, ne oli jäänyt taaksepäin. Ja Joosef oli päässyt niistä ylitte, ja varmasti hän mietti niitä, mutta oli päässyt niistä yli, ja Jumala siunasi häntä. Ja taas tapahtui jotain. Just kun Jumala oli saanut Joosefin nousemaan niin, että hänellä oli tämän Potifarin suosio. Mitä tapahtui? Mitä tapahtui sitten? Oikeastaan me voidaan lukea. Me voidaan lukea 39. luvusta jakeesta 7 eteenpäin. Mutta Joosefilla oli kaunis vartalo ja kauniit kasvot, ja tapahtui jonkun ajan kuluttua, että hänen isäntänsä puoliso iski silmänsä Joosefiin ja sanoi, maka minun kanssani. Mutta hän kieltäytyi ja sanoi isäntänsä puolisolle, katso, isäntäni ei itse välitä mistään, mitä talossa on, vaan on uskonut minun haltuuni kaikki, mitä hänellä on. Hänellä ei ole tässä talossa enempää valtaa kuin minulla, eikä hän ole kieltänyt minulta mitään, paitsi sinut, koska olet hänen puolisonsa. Kuinka minä siis tekisin niin suuren pahan teon ja rikkoisin Jumalaa vastaan? Ja vaikka vaimo joka päivä puhui sellaista Joosefille, ei tämä suostunut makaamaan hänen vieressään eikä olemaan hänen kanssaan. Mutta eräänä päivänä, kun Joosef tuli taloon toimittamaan askareitaan, eikä ketään talonväestä ollut sisällä saapuvilla, tarttui hän, siis tämä nainen, Joosefin vaippaan ja sanoi, makaa minun kanssani. Mutta Joosef jätti vaippansa hänen käsinsä, pakeni ja riensi ulos. Kun nainen nyt huomasi, että Joosef oli jättänyt vaippansa hänen käsinsä ja paennut ulos, huusi hän talonväkeä ja sanoi heille näin, katsokaa, hän on tuonut meille hebrealaisen miehen pitämään meitä pilkkanaan. Tämä tuli minun luokseni maatakseen minun kanssani, mutta minä huusin kovalla äänellä. Ja kun hän kuuli minun kirkaisevan ja huutavan, jätti hän vaippansa viereeni, pakeni ja riensi ulos.
Ja hän pani vaipan viereensä siksi, kunnes Joosefin isäntä, eli Potifai, tuli kotiin. Ja Potifai puhui hänelle samalla tavalla sanoen, hebrealainen orja, jonka olet tuonut meille, tuli luokseni pitämään minua pilkkanaan, mutta kun minä kirkaisin ja huusin, jätti hän vaippansa viereeni ja pakeni ulos. Kun hänen isäntänsä kuuli puolisonsa kertovan ja sanovan, näin sinun orjasi on tehnyt minulle, syttyi hänen vihansa. Ja Joosefin isäntä otti hänet ja pani hänet vankilaan, paikkaan, jossa kuninkaan vangit säilytettiin, ja hän jäi siihen vankilaan. Jälleen kerran. Juuri kun oli kaikki mennyt hyvin, niin tapahtui jotain. Jotain sellaista, missä Joosef joutui jälleen kerran luottamaan, että Jumala oli hänen puolellaan. Meidän elämässä saattaa tulla samanlaisia hetkiä. Meillä menee hyvin jossain vaiheessa ja sitten tulee tavallaan tällainen lainausmerkeissä Potifairin vaimo tulee meitä tavallaan kiusaamaan sitten. Kiusauksia tulee aivan varmasti jokaiselle meille. Tässä huomaamme sen, että tämä vaimo kiusasi jatkuvasti, koko ajan, Joosefia. Kyllä se näin on, että saatana pitää kyllä sen huolen, että meillä kiusauksia riittää. Me olemme tavallisia ihmisiä. Me emme ole mitään robotteja, jotka kulkee niin, että Jumala sanoi, että mennään eteenpäin ja mennään. Meillä on oma tahto. Kiusauksia tulee meidän eteen. Meidän oma tahtomme, meidän lihamme alkaa kapinoimaan. Lihalla on erilaiset himot. Hengellä on erilaiset tarpeet. Kun mä olin ollut uskossa noin 3 vuotta, mun elämä oli ollut todella mahtavaa. Mä olin nähnyt erilaisia asioita. Olin ollut salakuljettamassa Raamattuja silloiseen Neuvostoliittoon. Näin sellaisia asioita siellä, mitkä vaan vahvisti koko ajan mun uskoa. Mut sit tapahtui aivan niin kuin Joosefille. Rupesi kiusauksia tulemaan koko ajan. Tavallaan mulle tuli sellainen Potifairin vaimo tuli sinne huutelemaan, tule tänne. Täällä on herkullisempaa hedelmää tarjolla. Aivan niin kuin saatana jo siellä paratiisissa houkutteli. Olin aika tuore uskova ja todennäköisesti kasvuni oli ollut vähän samanlainen, kun Jeesus puhui vertauksen niistä siemenistä, mitkä kylvetään erilaisiin maaperiin. Mun maaperä oli sellainen, että mä nousin nopeasti, mä kasvoin nopeasti hengellisesti, mutta jotain jäi uupumaan. Ja se, mikä jäi uupumaan, oli, että mulla ei ollut juuria, millä mä olisin pysynyt pystyssä. Mä en kerinyt juurtumaan. Ensimmäiset kiusaukset, kun tuli, kaatusin kuin iso puukonsa. En kyennyt vastustamaan niitä asioita.
Joosef tässä, hän vastusti koko ajan. Joka kerta, kun tuli kiusaus eteen, hän vahvisti. Hän vastusti. Joosef eli lähellä Jumalaa. Jos me eletään lähellä Jumalaa, me kyetään vastustamaan kiusauksia. Jumala on antanut meille puolustajan, Pyhän Hengen. Pyhä Henki on se, joka antaa meille voiman vastustaa kiusauksia. Luemme eteenpäin Joosefia. Joosef oli tällainen, joka pystyi selittämään unia. Jumala oli antanut hänelle tällaisen erikoisen lahjan. Aikaisemmin luimme jo, kuinka hän nuorena oli nähnyt unen ja oikeastaan kaksikin unta. Joosef oli siellä vankilassa ja jälleen kerran Jumala oli valinnut hänelle pelastuksen. Millä tai vapautuksen? Millä hän vapautui? Tai millä hän vapautuisi sieltä vankilasta? Meidän vankila saattaa olla myös sellainen, missä Jumala kuitenkin käyttää meitä. Meillä saattaa olla armotuksia, armolahjoja. Jumala käyttää niitä, että me päästäisiin pois niistä vankiloista. Meidän vankilat ei ole meitä varten, vaan ne vankilat on sitä varten, että me päästäisiin vapaalle. Jos Jumala haluaa kasvattaa meitä, tämä vankila on sellainen vankila, johon me emme jää, vaan hän vie meidät pois sieltä. Mutta saattaa olla, että meillä on sellainen kaivo, jossa me olemme, että me jäämmekin sinne kaivoon. Me emme jostain syystä pääse pois sieltä kaivosta. Vaikka meille heitettäisiin köysi, niin me ei päästä pois sieltä kaivosta. Jos katsoo pimeästä, vaikka nyt jostain kuopasta tai jostain katsoo suoraan ylöspäin valoon, niin ei sieltä paljon näe, jos sieltä tulee jonkinlainen köysi, niin ei sitä paljon näe, mikä siellä on. Kun meille heitetään köysi, me emme välttämättä näe sitä köyttä. Siksi meillä on lähdetty Pyhä Henki, joka osoittaa meille, että hei, tuossa on se köysi, ota siitä kiinni, se vie sun vapauteen. Joosefin elämää, kun mennään eteenpäin, me huomaamme sen, että Jumala on koko ajan hänen kanssaan. Kaikessa, mihin Joosef ryhtyy, Jumala on hänen kanssaan ja siunaa häntä. Kaikkein eniten mua lohduttaa se, että mitä tahansa tapahtui Joosefille, Jumala oli hänelle tavallaan valmiina jo ratkaisu. Kun Joosef oli lähellä Jumalaa, hän näki sen ratkaisun. Sama on meidänkin elämässä. Kun me olemme lähellä Jeesusta, me näemme niitä ratkaisuja helpommin.
jos me olemme kauempana, meidän on vaikeampi hahmottaa niitä ratkaisuja. Joosef pelasti koko Egyptin nälänhädästä. Tuli sellainen tilanne, missä hänen täytyy luottaa Jumalaan. Nämä kaikki asiat, mitä oli tapahtunut ennen Joosefin elämässä, oli sitä varten, että Joosef pystyi luottamaan siihen, mitä tahansa tulee tapahtumaan, Jumala auttaa häntä. Jumala auttaa, oli se kuinka hankala tehtävä tahansa. Mikä voisi olla hankalampi tehtävä kuin selittää jonkun ihmisen uni, jota hän ei selitä itse, vaan sun pitää sanoa se uni, minkä hän on nähnyt. Ei kukaan pysty siihen. Aikaisemmin Joosef oli sanonut siellä vankilassa kahdelle henkilölle, unien selitys on Jumala. Jumala antaa unien selityksen. Niin myös Jumala antoi Faaraolle unen. Ja antoi myös sille selityksen, jonka Joosef hänelle kertoi. Joosefin elämä on myös samanlainen elämä kuin Jeesuksen. Yleensä Joosefin elämä ja Jeesuksen elämä verrataan. Mutta Joosefin elämä on myös meidän elämä. Kun me luemme Raamattua, niin aivan varmasti sieltä nousee sellaisia asioita, sellaisia juttuja esiin, mitkä koskettaa meitä, koskettaa meidän sitä elämää, mitä me olemme elämme. Mä toivon, että kukaan meistä ei tällä hetkellä ole missään kuopassa, kaivossa tai vankilassa. Tai jos on tällaisessa kuopassa, kaivossa tai vankilassa, rukoilis Jumalaa, rukoilis Jeesusta, että hän osoittaisi sen pääsyn sieltä pois sieltä vankilasta, pois sieltä kaivosta. Mun omassa elämässä on paljon ollut sellaisia asioita, jotka on kahlinut mua, joissa mä oon ollut tavallaan niin kuin vankilassa. Joskus on ollut aika epätoivoisia hetkiä, mutta silti mä en ole menettänyt uskoon siihen, että Jeesus on koko ajan mun kanssa. Että Jeesus on valinnut jo sen tien, millä mä pääsen pois niistä vaikeuksista. Usko ainoastaan siihen, että Jeesuksella on kaikki valta. Usko ainoastaan siihen, että Jeesus hallitsee minunkin elämää. Jeesus hallitsee meidän kaikkien elämää. On se, joka pitää minut. Sillä tiellä. Tie voi olla. Se voi tie olla vähän kuoppainen välillä. On ylämäkeä, on alamäkeä, vähän välillä mennään mettää. Mutta se tie on sellainen tie, jota mä kuljen Jeesuksen kanssa. Ja mä toivon, että jokainen, joka tuntee Jeesuksen, voisi kulkea Jeesuksen. Ei jäädä murheisiin, ei jäädä kiusauksiin, ei jäädä koettelemuksiin, vaan mennään eteenpäin.
Kuningaskalastajilla on sellainen hieno laulu. Ristin tietä eteenpäin. Tässä kun mä olen puhunut, niin mulla tuli toi laulu mieleen. Näin se on. Meidän pitäisi kulkea sitä ristin tietä eteenpäin. Vaikka sitten kontate. Mut mennään kuitenkin eteenpäin. Ei jäädä paikoille. Amen.